Se on moikka. No en mä. Se on moikka semmoisen Turmelo TAOA tältä päivää. Ja niin... Tossa huutaa teille, kun se on joku äijä varmaan. Syyttää tai jotain. Ei kun koika purista piliä. No joo, ei oo. Joo, eli niin tääkin yksi kaveri kysyy täällä kysymyksiä ja niin varmaan sanon kombi poliisi ja sitten niin jos mä vastaan väärin niin tulista semmoista chili täytettyä tapaskoa. Okei, nyt kysytään jutubettajista. Juu. Mikä on PewDiePien koiran nimi? Ei kun se on nyt poikakoira. Ei. Arvoin mä repäsin ton kikken. Tuut sä näistäkö? Niin mikä on PewDiePien niinku poikakoiran nimi on? Befa. Edgar. Edgar. Niin, se on PewDiePien poikakoiran nimi. No. Tää alkaa hyvin ottaa. Sitten uudestaan vaan. Okei. Senhän niin. Okei. Mikä tuon PewDiePien sammakon nimi on? Sä oot sanonut. Mikä sen nimi on? Moi. Nimi on Mozart. Niin niin sen nimi on niin toi Bafe. Sleepy. Sano vielä, että mikä se tyttö. Susanne. Sillä eikö se oo 2 koiraa? On. Siitä on 2 koiraa ja 1 sammakko. Ja alkaa tulla vähän raskana. Sitten seuraava. Okei. Mitä väkiset hiukset septikaillaan? No semmoset vaaleantummat. Nytte. Onko se värjännyt? On. Mikä väkinä? Käykö se oli? No, minkä väkinä se taustakuva on? Siis se profiili. Niin. Vihreä semmoinen silmähovi siinä. Aivan oikein. Se on väkinä vihreä. No. Minkä väkiset hiukset tuolla Markiplierailla? En oo koskaan kuullutkaan. Eikö sä koskaan kuulu Markiplierasta? Ei. Se on 1 tubettaja. Ei. No voi hyvä näin. Otetaan toinen kysymys. Minkälaiset hiukset tuolla PewDiePiella nyt on? Vaaleet. No, on se kyllä niitä vähän vegennyt. Ne on kai vähän vaaleita. Elikkä siis otetaanko sitä vai ei? Se oli oikein vastaus. Okei, kiitos. Kyllä ne vähän vaaleita taas ollut. Joo. Siinä oli jo 3 kysymystä, vielä 2. Kuinka monta veljeä tuolla lakolla on? 3. Oh. 3? Oh. Onko sitä 3? Oh. Mä luulin, että niitä on 2. 3 niitä. Kuinka pitkiä ne on? 2 metrisiä. Joo. Onko niitä ihan oikeesti 3? Muistaakseni niitä on 3. Se taisi ihan... Vai hetkinen, kehen mä sitten nää sekoitan? Lakolla taisi olla kaikki 2 veljeä. Jossain videossa se on sanonut 3, mutta en tiedä, että kenen pelistä on sitten puhunut, vai onko se ollut krapuloissa. No mitkä niiden nimet on? Jimi. Ja sitten toi... Eikö se ollut Jimi ja toisen? Tonne on Jimi. Voi vittiä. Toinen on ei. Nyt mä en kyllä muista sitä toista ajatuskatkosta. Eemilä. Niin Eemi. No taisi niitä olla 2 toinen. Joo. No varmaan siinä 3 on sellainen kuin... Varmaan tarkoittanut, että niitä on kaiken kaikkiaan 3. Sitten seuraava, viimeinen. Ainakin vielä toistaiseksi. Joo. Oota hetki, mä mietin. Älä sitten mitään naurattavaa.
Minkä väkiseksi... Kiperikset sulla. Ei kun minkä väkiset hiukset Diatalla oli. Vihreät. Oikein. Tuleeko vielä bonustehtävä vai? Bonustehtävä. Mm. Oliko se tässä ja sanotaan noin turpakien näkemiä? Ei kun... Ei nyt tommosia saa sanoa. Okei. Ota mä mietin vielä. Minkä värinen kissa tuolla Diatalla ja mikä sen nimi on? Sen kissan nimi. Musta ja hölmöilevä, mitä mä sen videosta olen kattonut. Ja niin. Sitten sen nimi on Mila. Diata. Ai! Pakko laittaa lakko, sori. Siis sen Diatan kissan nimi on, se on kans musta niinku lakolla, mutta se kissan nimi on outos toi Muru. Oikein. Joo. Eiköhän tää oo tässä. Joo, eli siis on silleen epäilyssä siellä suukin. Niin. Että itse kun katsot ja mä voin pistää tätä teille myyntiin. Siis ei ne oikein. Niin kiitti kun katsot ja musta jos tykkäät, pistä paikka, jos et tykkää, niin haskaatte kukkanen. Mutta haluaisin kyllä, tai tykkäisin, jos te painaisitte sitä TILA-rappulaa eikä tilaa-rappulaa. Se olisi sitten Urpo Taneli täältä päivää, moro.